Taas ollaan järvellä ja katsotaan nyt ensin rysä. Sitten jatketaan uistelun parissa. Vai mitä? Joo, katsotaan mitä tänään on tapahtunut, kun eilen oli se aivan tolokuton myrsky. Ja ainakin rysä on pysynyt paikallaan, ei se ole mihinkään karannut tästä, mutta se, että onko täällä mitään muuta kuin uppotukkia, niin sitä en tiedä sitten, mutta kohta katsotaan. Ruvetaan nostamaan tätä täältä. Tää on semmonen 3,5 metriä korkea rysä. Tää on kuhalle tää rysä. Onko sä tästä saanut mitään? Oon mä tästä saanut, mutta en mä mahdottomasti oo, mutta kun ei se kala yksinkertaisesti ole liikkunut, niin jos ei sitä mä verkkoonkaan paljon, niin ei sitä kyllä mä rysäänkään. Joo. Ja tää rysähomma, niin tää on vähän meikäläisille tämmöstä vielä opettelua ihan suoraan sanottuna, että ei mulla tää rysä on nyt niinku ensimmäisen kesä, kun tätä pidetään tätä. Joo. Tää on kyllä ihan suht helppo rysä käsitellä ja kokeekin, ettei siinä mitään, mutta rysälle pitäisi löytää se paikka, missä ne järven kaikki kalat ui. Tästä tulee tää rysän suuaukko ja lypsetään vaan tää täältä. Ei tää nyt hirveen likainen kumminkaan ole. On täällä vähän savea. Ei täällä taida olla kyllä yhtään mitään. Täällä on tämmönen häntäpussi tänne, ne menee sitten ne kalat, jos sillä mitään on. Mutta kyllä tää kuule oli ihan tyhjä rysä. Joo, on siellä joku. Pieni kuha. Täällä on alamittainen pikkunen kuha. Sehän saadaan elävänä sieltä vasta. Juu, tämä lasketaan. Ja sit siinä on särki. Yksi särki. Joo. Me lasketaan tämä pois täältä. Se on tossa hyvä, että saa elävänä kyllä ihan Joo, hienosti pois sieltä. Että eikä ne vahingoitu täällä. ei vahingoita. Niin. Mä otan ton remmin tuolta. Se on vaan niin... Nyt mä... Sinne molska. Se on niin karvanen, että se ei taho aina lähteä. Karvan. Niin. Piikkinen tuo kuha. Se tarttuu joka paikkaan. On ne karvasia nuo Kiinni. Niin. Pistetään remmi kiinni, että kyllä tää on nyt vähän niinku... No, hukka homma. viimeksi saatiin hyvin noita haukia. Ja nyt toivottavasti löydetään kuhaa. Mutta kyllä sieltä haukia mahdollisesti ainakin tulee. Ihme se on, jos ei haukea ota. Se olisi ihme. Mutta niinkin voi käydä. Milläs kuvilla sit tänään? No kyllä tää melkein tätä perusjuttua on, että millä me aina lähdetään. Toi meidän pitää kyllä toi saada sinne ehdottomasti.
Vaihdetaan tosta yksi tommonen pois ja pannaan toi. Ja... Mut mites toi kuha, jos haettiin sitä vihreätä sinistä sille hauelle, niin... No kyllä meillä niin... Tässä on melkein ne kuha ykkösvärit on täällä meillä. Ne on tässä. Joo. Mutta eihän sitä aina voi tietää, että mikä se on, mutta kyllä tää niin kuin yleisesti ottaen. Tässä nyt on eriväriset koukut laitettu, mutta niitähän voi koukkuja aina kokeilla, että onko niistä sitten apua vai eikö niistä ole apua. Niin. Punaisia ja tommosia neonvärisiä ja... Siinä on 10. Joo. Siinä on vähän erilaista väriä nyt sitten. Eli taas 10 perälle, sitten veturit. Joo. Ja sitten vielä, laitaanko me painouistin vielä? Joo, ei me panna painouistinta, tänään mennään painoilla. Eli laitetaan toiselle puolelle 80 gramman painot, koska kuha ei ole noussut kyllä pintaan täällä, että on niin kylmää. Niin kokeillaan vähän syvemmältä, mutta pannaan toiset vähän pinnempaa, pannaan vaan 40 gramman painot. Joo. Niin katsotaan, että löydetäänkö vai eikö löydetä. Mutta täälläkin niin mennään eri paikkoihin, niin täällä tää veden lämpötila tulee vaihtelemaan jonkun verran. Nyt on muuten 14,1 on vesi. Joo. Se voi olla, että päästään jossakin pari astetta lämpöisempääkin vielä. Joo. Mutta nyt olisi aivan ihanteellinen, jos ei olisi näitä mylläköitä ollut ja olisi ollut lämpöisempiä kelejä ja vesi olisi nyt yli 20 asteista. Niin nythän olisi aivan uskomattoman hyvä kuhauistelukeli. Joo. Kun on tämmönen puolipilvinen ja pinta vähän rikki. Kyllä. Se ei ole niin arkana. Mutta nyt on vaan se ongelma, että Täällä on myllännyt. mistä syvyydestä. Niin. Nyt on myllännyt ja nää on ihan sekaisin niin. No kun eilenkin oli niin tolokuton se tuuli, että eihän niin kuin täälläkään selkävesille, niin ei tälläkään paatilla tänne ei olisi ollut mitään asiaa. Täällä oli niin kauhea se meno. Joo. Ja sehän hukkaa, se kala menee suojaan totta kai. Joo. Ei se siinä myrässä sekään ole. Ja nyt on 5. heinäkuuta. Niin. Lauantai. Niin, ja voit kuvitella, että viime vuonna tähän aikaan niin veden-lämpötilat oli 10 astetta lämpöisempiä. Mm. Siinä on hirveä ero. Oh. Ja kuhaa tuli jo. Kuhaa tuli joo, ettei siinä mitään. Et mehän saatiin ihan hyvin kuhaa. Mutta se vielä odotattaa. Kyllä se tulee, mutta se vielä odotattaa. Että Joo. kun kyllä tää nyt vielä lämpiää tää vesi. Ei se nyt näin kylmää tule koko kesää olemaan. Et en uskokaan siihen. Joo. Mutta noilla lähdetään liikkeelle. No ruvetaan verittelemään. Pistä noin tonne penkin alle, taikka sinne alle, niin Joo. eivät ole meidän tiellä. Joo, ja tässä on sitten mitä... Niin nää tulee perälle nämä tästä, mitä on tässä lavoissa kiinni. Ja tosiaan nää on sitten ne veturit tässä. Ja sitten tulee ne painot vielä 80 grammaa toiselle puolelle ja 40 grammaa toiselle puolelle. Niin. Nää on ihan näitä lyijypaineja, mutta kun tökätään siimaa vaan tää. Tää on kätevä helppo. Joo. No ruvetaan virittelemään. Ollaan tässä jonkun aikaa jo vedelty ja ei paljon kalaa näy. Ja minä sain vielä ton oman puoleni aivan solmuun tuolla. Siellä on kaikki ihan sekaisin. Tää vetää ylös ja laittaa uudestaan. Tää on vähän tämmöstä. Tää on pankrotis. Mitä? Tää on pankrotis. Joo. No niin, nyt narahti kuule klipsi irti. Siellä on meillä varmaan kuule visu kiinni. Toisella puolellakin mahdollisesti kala. Kello tulee nyt 3:30. Yhden aikoihin me aloiteltiin, että kyllä se pitkään on jo ooteltukin, että jotain tapahtuisi. Ja nyt näyttää hyvältä. Toivottavasti pysyy. Nyt sitten arvuutellaan, onko se kuha vai onko se hau. Joo, 16,4 on täällä vesi. Täällä on vähän lämpöisempää. Täällä tultiin... 2 astetta, eikö se ole lämpöisempää kuin tuo? Siellähän ei ollut kuin 13 ja jotain. Eikö se ollut? Eli täällä on 3 astetta. Vai oliko se 14?
Elikkä se eilinen myrä, se kävi just tänne päin. Elikkä Joo. se pukkasi sitä lämmintä vettä tänne. Joo. Sen takia tänne, mä sanoinkin, että tullaan tänne päin, että täällä on enemmän mahdollisuuksia. Joo. Ja Oispa se kuha. Ois kiva. merkkasitko sinne ylös? Jaa, en muuten vielä laittanut. No Laitas. kyllä me tiedetään, se oli tossa ton matalan kupeella. No siinä on kyllä vanha kalanmerkki, niin No niin. Onkohan se tämänvuotinen vai viimevuotinen? en tiedä, mutta Ei tää ainakaan potki yhtään, että siitä samasta paikkaa se tuli, kun tossa on toi vanha kuva. Niin. onko se vielä kiinni, en tiedä, kun ei mitään. Joo, Ei sähkötä yhtä. mutta hyvin räpsähti irti, että kyllä se ainakin oli varmasti ihan hyvän kokoinen, mikä sinne otti kiinni. Hyvä tärppi oli. Ei, on se siellä, kun se potkii. Nytkö alkoi potki? Hauki se varmaan. Oli vähän semmonen terävä oloinen potku. Sieltä justi kaveri laittoi viestiä, että missähän se kala on, kun ei taho millään ottaa. Kyllä myökin sitä kauan etittiin. Sitä on vaikea sanoa, missä se on. Niin on. Ethän käännä vaan niin, että se menee tuohon kropelliin. Tuolta tulee. Joo, Hauki se. hauki. Sieltä tulee. Joo, Eipä tää nyt mikään jättiläinen ole. ei, mutta kyllä se ihan otettava on, että On tää semmonen joo, reipas 2 kilon, 2,5 kilon. joo. Kyllähän me tämä otetaan. Otetaan. Ei jääty ilman kalaa tälläkään reissulla. Ei, ja kun se alkaa ilma kirkastu nyt, niin mä luulen, että se voi ruveta Paremmin syömään. paremmin, voi ruveta ottamaan. Ja kun ollaan täällä lämpöisellä veellä, niin. Joo. Mutta se, että löydetäänkö kuhaa, niin se on sitten taas toinen juttu. Niin, tämän päivän missio on se kuha, että sitä me yritetään. Saatais edes 1 kuha. Niin, Mulla oli pihit muuten ilta sen näyttää. Tossa on pihit sun. Tuossa on pihit. Ai sulla on sielläkin. No nyt on lämminkin täällä. Alussa meinas vähän hytisyttääkin, kun oli niin kylmä. Nyt alkoi aurinko paistaa. Sä kun et kuule. oo tottunut kato tähän arktiseen elämään. Niin. Ei tuolla kaupungissa oo tämmöset vilut kuin täällä. Kaupungissa seinät lämmittää. Niin. No, täällä jotakin painoa, mutta ei täällä kauheata sätkimistä kyllä tule. Jos olisi kuha sitten. Kyllä täällä kala on. Ei se muuten näin painava voi olla. Nyt pistää vasta hauki siellä. Tuosta Tuntuuko- potkusta huomaa, että se on hauki. Joo. Se on semmonen terävä potku. Niin on. Ja sit sieltä tulee kuha. No mä viimeksi kato, kun tai se ei se ollut viimeksi, vaan sitä eilinen reisu. Katoppas, kun mä olin tuolla. Mä ajattelin, että mä rupean jo lopettelemaan ja mä tein tommosen pikkukoukkauksen näin. Niin. Mä olin tuolla puolella tätä selkää, niin. Siellä iski kiinni 2 haukea iski kiinni tosta keskeltä lähti klipsi auki. Joo. Ja
No en mä tiennyt, että siellä 2 haukea on. Että siellä oli sekä veturissa että perässä. Niin, samassa vauvassa Niin, mä vedin ne sieltä sisään ja totta kai kun ne veti, katon näin siellä eessun takaisin, niin sehän otti toisen matkaansa ja nehän oli vihtaksella sitten 2 vehkeitä. Niin, yhtä sotkua. Niin, no mä sain ne hauvit kyllä sieltä kyytiin. Ja mä rupesin sitten oikomaan siitä ja mä otin sitten lenkin niin kuin sillä lailla, että se ei ollut mun suunniteltu ajoreitti ollenkaan, että mistä mä niin kuin ajan. Mm-hmm. Mutta mun tarvi lähteä niin kuin selälle päin, etten mä ajaudu mihinkään kiville enkä muualle ja mene ahtaaseen, niin mä en kerinyt sitä nippua saanut selvälle, kun kajahti toisella puolella. Ja mä rupesin vetämään sitten sieltä ylös sitä, niin eikö siellä ollut 4,5 kilon hauki sillä puolella? Ja samaan aikaan niin siellä mä näin, että notkahti toinenkin. Jaa. Ja kun mä sain sen 4,5 kilosen sieltä tänne kyytiin, niin mä rupesin sitten vetämään sitä viereistä siitä. Jaa. Ja mä vedin sitä ja se paino aivan tolkusti. Mä ajattelin, että mikä ihmeen uppotukki täällä on, kun mitään ei tapahdu siellä. Niin. Et se vaan tulee ja tulee sieltä, kun mä hiljaan sitä vejin sieltä ja sain sen tuohon viereen sitten sen kalan noin, niin mä katsoin, että ei hyvänen aika, täällä on järjetön kuhata. Jaa. Ja se oli yhdellä koukulla kiinni, se oli hyvin se koukku kiinni. Joo. Ja se ei tehnyt mitään. Mä sitten otin nostokoukulla sen sieltä 4,6 kuha. Joo. Ja mun piti lopettaa uistelu. No ei. Silloin kun niin mä sain sen kyytiin ja niin mullahan oli ne yhdet oli aivan solomussa siinä ne vehkeet. Joo. Ja sitten nämä oli laittamatta, kaikki kalat laittamatta ja muuta. Ja mä ajattelin, että niin rupeenko selvittelemään ja laitanko mä uudestaan vehkeet, kun rupesi näin hirveä syönti yhtäkkiä siinä. Niin. Ja oli paikat tiossa, että mistä ne tuli. Niin. Mutta mä olin päättänyt sen, että niin sillä kellon lyömällä mä lopetan. Niin mä pidin pääni, niin mä lopetin. Joo. Mä olisin saanut varmaan ehkä vielä jonkun. Joo. Mutta niin mä ajattelin, että en ala enää levittelee. Se olisi ollut aika työkato, että mä kaiken Niin, selviän ja levitän siihen. Mutta siis aivan mahtava kalasaalis. Yhdestä paikasta. Niin, ja ihan pienellä ajalla, oli mulla siinä jo aiempaakin kalaa, ettei ne ollut ainoat. Joo. Se oli alkuviikosta, mä en muista mikähän päivä mä olin. Olikohan se tiistai-päivä vai miten se? Joo. Vai maanantai, en nyt muista ihan varmaksi, mutta kuitenkin. Niin ihan pienellä aikaa, niin kun se rupesi lyömään, niin klik, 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 klik. Et sellaista se kalastaminen. Niin, se voi tulla hyvinkin pian, vaikka oot pitkä, ettei mitään. Ja... No voit 2 vuorokautta vetää ja ei mitään. Ja sitten yhtäkkiä niin mahdoton syönti. Joo. Olihan mulla hirmuinen työkuule, kun mä ne sotkut selvittelin sitten. No varmasti joo. Menihän muuten aika. Joo. Mutta ei siinä mitään. Mä selvittelin sotkut siinä veneessä ja mä keräsin vehkeet ja läksin tyytyväisenä kotiin. Joo. Hyvä reissu. Se oli hyvä reisu, ei siinä mitään. Mutta niin kuin monta kertaa on käynyt sillä lailla, että kun rupeat lopettamaan, ajattelin, että nyt mä lopetan, että en mä enää vedä, niin silloin alkaakin se homma. Siinä, ei täällä, onks täällä 2? Oo. Noniin, meillä on 2. Täällä on 2. Täällä on 2 nyt justi. Siinä on muuten kuha. Eikö ole kuha ekana? On. On, siellä on kuha ja hauki tulee perässä. Hauki tulee perään. Joo, no niin, mitä just puhuttiin. Niin, kato tällaista tää. Pystytäänkö kääntyy tonne? Pystytään. Siinä mielessä tää on jännä systeemi, kun vetää 2, niin sieltä voit saada 2 kalaa kerralla. Joo. Onko mittakuha? Kyllä toivotaan, että olisi mittakuha. Näyttäis ton mittakuhan. Käännä vielä. Meillä on
ihan just matala tossa vasemmalla, niin Aa. ihan en pysty kauhean jyrkkää. No mä on saan- se mittakuha, oikein hyvän kokoinen. Mä saan tän viereen. Joo, hyvän kokoinen kuha. En mä muuta, mutta ettei mene tonne koneeseen. Hyvän kokoinen kuha. On, se on hyvän kokoinen kuha. Pitää vaan saada se kotiin. Siinä tulee kyllä 2 peräkkäin. Kato. Ensimmäinen, Kato oikein. sä. Me saatiin sitä, mitä me tilattiin. Sitä saatiin. Ota nyt vielä se haukikin Tähän sieltä. puolentoista. Se putos siihen. Joo, no se oli ihan puolentoista kuha. Joo. Täällä on muuten joku nyt on mukana täällä. Joo, siinä on nyt vähän Se on sotkua tässä. kaapannut tuolta yhden. Joo. Mitä me just puhuttiin. Niin. ihan tätä just tässä. No Niinkö? tää on, kato kun se on just kun niitä tulee sinne 2. Joo, äkkiä vetää sit sotkuja. Niin, no nyt voit oikoa. Joo. Se oli tosta ton matalan kupeelta tuolta. Joo, pitäisikö meidän mennä takaisin? No se on ihan itessään, kyllä voidaan mennä. Kyllähän, jos siinä kerran kalaa on, niin miksei mennä. Onks meillä tilaa kääntyä tässä? Päästään me tossa kääntymään. Täällä. Joo. Mites tolla puolella? On meillä sielläkin. No tossa on toi yksi matala. Kyllä tollakin pääsee, mutta sitten tulee vähän isompi rinki ehkä. No tuolla on matala tuolla. Joo, mutta sitä ennen meidän pitää saada ympäri. Niin no jos mennään vähän eteenpäin, kato kun tossa Joo. on sit matalaa, ei me voida tohon mennä. Joo, mennään vähän tonne eteenpäin. Niin. Ajat 200-300 metriä eteen ja sitten vetää ympäri. Niin. Katsotaan, onko siinä lisää niitä. Joo. Ai. Sitä saa mitä tilaa. Ootko sen sä oppinut? Vai mitä? Kyllä. Lisää on visujakin. Todennäköisesti, Tai yksi nyt varmaan tällä kertaa. todennäköisesti hauki. Joo. Siellä Hannu taistelee. Valtava taistelu vonkaleen kanssa. Onko oikein vonkalle? Tuntuuko se Ei tää ole ihan tommonen ihan perusjuttu. parin kilo? Ehkä. Sehän riippuu vähän mistä se on kiinni, niin Joo. pienikin voi painaa paljon, kun se on kupeesta kiinni. Tai isompikin voi tulla kevyesti, jos se ui sillain myöten. Niin. Ui perässä. Niin. Jos se on sopivasti kiinni sillä, että se ei pistä vastaan. Niin. Voi tuntua hyvinkin kevyeltä, isompikin. Viime reissulla tuli yksi semmonen vähän, tai semmonen ihan hyvän kokoinen, niin se tuli sille aika rauhakseen sieltä. Joo. Tuntui pienemmältä, mitä sitten loppupeleissä olikaan. No, kyllä silloin kerran, kun mä sen 3 kilon kuha sain sillä tavalla, että se otti siitä selkäevän juuresta kiinni. Ja se tuli ihan poikittain. Joo. Niin sehän ei tullut ylös mitenkään muuten, kun piti nostaa kaikki vehkeet ylös, Joo. purkaa, pysäyttää vene Joo. ja sit hinata se niin, että se tuli niinku periaatteessa vene meni sitä vastaan. Joo. Se siis oli niin, se ei tullut. Joo. Kyllä. Että jos olisi vetänyt, niin vehkeet olisi poikki. särkynyt. Niin. Näin. Ja se oli niinku täkykala siinä koukussa. Joo. Kyllä. Se oli ihan, ja silloinkin oli vehkeitä niin kuin keräilemässä, että lopettelin silloin, niin mä ajattelin, että no ei tässä mitään. Joo. Kerätään sitten vehkeet pois ja Niin. siellä se tulla tupsahti perässä vaan. Joo. Ei tää kummonen ole. Joo. Se on veturissa. Se on veturissa. Sepärissä. Joo. Pääs muuten irti tossa. Pääs sopivasti siinä. Joo. Joo. No se sai mennä niin kasvamaan. Kasvamaan. Se oli semmonen 2 kilonen vähän. Joo. Mutta
Mutta tuo väri näyttää tänään toimivan. Tulee onko tuolla tullut meille suuri osa tuolla värillä? Joo. Tää on muutenkin hyvä. Tää on äärettömän hyvä väri näillä vesillä, niin, Niin. kyllä toimii. Joo. Kyllä toimii. Ja Siis. nytkin on tämmönen kirkas keli. Joo, nyt kato, aurinko rupesi paistaa. Joo. Kun se oli pilvessä tossa, niin ei mitään. Ei mitään. Nyt paistaa, niin nyt tuli. Kirkastui, aurinko rupesi paistaa, niin heti rupesi tulee tärppejä. Joo. Ja sitten tultiin tälle lämpöisemmän veen alueelle. Joo, niin sekin vielä. Niin, 16,5 tässä vesi. niin. Niin sillä on ollut vaikutus. Saatiinhan me tästä ihan uistelureissukin tehtyä, että ei ollut vaan tommoista. Ei ollut pelkkiä kalajuttuja. Ei ollut pelkkiä ei mennyt kalajutuiksi vaan tää homma. Kyllä meillä niitäkin on, ei se siitä kiinni. Onko? On meillä. Mutta ne on kaikki totta. Siinä on se ero. Moneen muuhun. Niin. Uskoo ken tahto. Se on tosi. Se on tosi kuin vesi. Se on tosi kuin vesi. Mennään muuten liian matalaan, kohta rytkiin. Älä. Tässä on just semmonen paikka, Joo. tässä saa olla varovainen. Kohta mennään rytkiin sitten pikkusen kiinni. Me ei pistetä kyllä vehkeitä tuonne. Meillä on kaikki solmussa kohta tuolla. Katsotaanpas nyt Mä puotan tämän saman tien tonne, kun noi on vielä vaiheessa kun se sotki se parivaljakko tuossa. Niin. Nyt mennään kyllä ihan tällä, toivottavasti ei ota kiinni. Paljonko vettä? No ei, kyllä tässä on 9,5 metriä, mutta toi puoli. Onneksi toi on matalemmat Joo, painot. ei siellä ole mitään Tai hätää. köykäisemmät painot tuolla toisella puolella. Tällä puolella vaikka joku 5 metriä vettä, Joo. niin ei ole ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Ei räpsinyt. Joo. Ja kalaa tulee. Niin just kun ruvettiin eväille, niin Annetaan kun saa pullan suuhun. Niin. no tänne joku otti. Merkkasitko paikan? Merkataan. Otetaanko räikkä pois? Ota räikkä pois. Ei tarvi laittaa kuulosuojaimia, katokko. Niin. Ottaa räikän pois. Hauki siellä kuule sätki. Hauke potki. No kyllä semmonen veto oli jo. Peto. Tää oli taas tällä puolella, kato missä on nää 80 painot. Pitäisikö meidän lyö toi toinen puoli 80? Ei, onhan se tuoltakin ottanut. Onhan se kyllä sieltäkin, mutta... No joo. Kuha tuli 80 puolelta. Niin tuli. Veturissakin. Niin no. Hauke se on. Tommonen 1,5 kilonen. Pirtsakka. Pirtsakka 1,5 kilonen. Ei no on se 2 kilonen. No ei se oo. No eikö tää ole samanlainen kuin se mikä me otettiin tuossa vähän kanssa? En mä, 1,5 kilonen se voisi olla. On se vähän pienempi ehkä. No joo. No kyllä tää 1,5 paino. Paino. Se on ihan hyvä ruokakala. Oh. No niin, katsotaan saisinko minäkin kalan täältä. Joo, nyt on Mikan vuoro kokeilla. Joo. Ei oo Katsotaan. mikään mahoton mötkylä, mutta... Kyllä tällä varmaan joku. Ellei päässyt Jos pois. siellä on iso ahven. Niin, jos täällä on vaikka ahven. Tossa on hyvä pilkkipaikka meinaa vieressäni. Joo. Joo, pikkunen haukiset. Ei tää näyttäisi, että olisi repinyt. Mä päästän tän pois. Joo, tää on tommonen kilo hauki ehkä. Joo. Joo, se on aika hyvästi siinä, että sinne män. Se on luistanut vaan, se täytyy virittää Joo. se uudestaan. Noniin. Saipahan minäkin nyt tommosen hauen. Onko nyt ylpiä olo?
No jos mä sen kuhan saan, niin sit... Sitten on ylpiä olla. Joo. Selvä. Sitten jatketaan pyyntiä. Kyllä. Kun ei toi vapakaan, niin se vaan niinku pikkusen taipu, niin se on niinku kuhalla justi, että se niinku vähän antaa myöten. Niin. Toi kärki, mutta ei paljon mitään, että se paitsi sitten kun on iso jötkö, niin sehän sitten laukoo. Niin, se nykäisee sen kerrasta ja Niin. räikkä huutaa sitten. Niin. Kuha on vähän sellainen, että se ottaa tuohon kiinni ja se on yleensä vielä niin vähän kiinni, että se ei ole kuin koukulla tai kahdella. Joo. Se on siitä miellyttävä kala, että se ei särje vehkeitä. Niin, no ja on muuten hyvän makuunenkin. On se hyvän makuinen kala. Ja kiva siivotakin. Se on niin helppo. Se on helposti ruodoton. Helppo laitettava, joo. Sen kun heittää tuoreena kuule pannulle. Kyllä, nyt vava. Joo. Sen kun heittää tuoreena pannulle voin kanssa, niin avot. Joo, kyllä siitä saa aika hyvät proteiinit kyllä. Kyllä. Vähän on hauve vaalea. On se hauki. Hauve vaalea. Mutta tulee hissukseen. Joo, niin tulee. Ei oo kummonen. Ei. Ei noin, on se semmonen samanlainen mitä noin. Onko? Oo. Katossa, kun sehän otti loikkas. oikein hyppyä. Joo. Ja onhan tää ihan. On tää reippaasti 1,5. On ihan ok. Hyvä kala. Hyvä kala. Ja kato taas mikä väri. Joo, Ihan sama. kyllä. On se uskomaton väri. Oo, Ja se ei oikein kunnolla kato. kyllä. Että ei ollut mitään mahdollisuuksia lähteä karkuun. Ei. Penkka tässä. Nyt päästiin tämmöiselle tutulle kalapaikalle ja heti tärppäs. Mutta varmaan hauki taas. Täälläkin on tää 80 puntti. Niin. Pitääkö meidän lyö vähän syvemmälle tuo toinen puoli? Niin kyllä se voi olla, että meidän tarvii vielä kokeilla. Ei. Kokeilla, pistetään sataset sinne takka. Niin. Paljonko veden lämpötila on nyt tässä? 15,8, että täällä on vähän tämmönen... Joo. No ei siinä hirveästi eroa. Joo. No ei se ollut ku... Mut kato, nyt se otti tää mustikka. Joo. Tää on toinen kova kuva tää. Oo. No niin, siitä taas yksi. On tää 2,5. On se varmaan jo. Hyvinkin 2,5. Joo. Se on aivan komea kala. Oo. Ollaan saatu vähän paremmin tuolta puolen, missä on noin 80 grammaa painoiset painot. Ja otettiin nyt sitten toista puolen, missä oli 40 grammasta, ne pois ja laitettiin 100 grammaset sinne. Yritetään vielä mennä vähän syvemmälle sillä sitten tuolla toisella puolella. Jospa se söis sieltä syvemmältä paremmin. Tai ainakin nyt on toi syvempi puoli toiminut paremmin. Niin, tää on sitä jatkuvaa kokeilua. Niin. Kokeillaan koko ajan uusia juttuja. Niin. Etsitään uusia paikkoja. Nyt on ollut jonkun aikaa kala vähän kateissa. Tai ei jos syönillään ollut. Me ollaan oltu tyhjillä paikoilla. Niin. Kyllä se ottaa, jos vaan kalaa on. Nyt tultiin tämmöiseen Poukamaan. Täällä on 17,2 tuo vesi, että veen puolesta vähän parempi. Ei ainakaan vielä ole iskenyt. Kalaa kiinuttaa. Vetää aika paljon, mutta täällä on 100 punttikin, niin se tekee oma osuutensa tässä hommassa. Jotain ilmeisesti auttoi, kun pistettiin syvemmälle, kun No ainakin heti räpsähti, että onko se sitten hauki vai kuha.
Niin. Niin, en tiedä kumpi. Siinä oli 18 vettä siinä kohtaa, mistä... Mutta se toki... Mitä liian oli siinä kohtaa, missä se nappasi. Ja me tultiin semmosen matalan penkan Niin, yli. siinä oli varmaan vähän matalempaa kyllä, mistä se on napannut. Se on hirttäytynyt. Se yritti hirttää On itse. se kumminkin ihan... Kyllä tää nyt ihan tämmönen. Mites mä saan sitä kuvaa? Joo. Ihan hyvä, mutta on kyllä tosissaan. On se 1,5 kiloinen ainakin. Joo. Ahven. No sitä mä sanon. Pieni ahven ja päästettiin pois. Joo. Mutta meillä on toisella puolella. Tuolta puolelta, niin tuolla on oikein luokilla, että siellä nyt on ihan kunnon kala tuo. Mutta selkeästi voidaan näin sanoa, että syvemmällä se kala nyt on. On, kyllä se niinkö... Kato kun Nää on nyt 100 rammasia nää. Niin. Ja 80 rammasilla on tullut. 40 rammasilla kyllä, eikö me saatu jokunen? Saatiin me tuolta matalammassa, missä tultiin. Joo, kyllä tää hauki varmaan tää. Haukihan se. Eikä aika komea. On tää ihan. Sehän, onko se päivän suu? Oh. Eikö me tää oteta kuitenkin? Katoppa, kun se on noin vähän kiinni. Joo. Meillä on kyllä noita haukia. Niin, tais kyllä niin kiva. No onhan se kiva. Mä päästän sen. Se on niin vähän kiinni, että se voisi ehkä lähteä Joo. nätisti. Niin No niin. Ei vaurioitunut, hyvin meni. Joo. Kuvakin säilyy ehjänä. Oliko se 9? Oli. En tiedä, oisko se ollut. Oli se 9 hauki. Joo. Yksi kuha vasta. Niin. 1 vastaa 9. Niin. Yksi kuha vastaa 9. Paljon kelloa vieläkö lasketaan veteen vai jätetäänkö jo ylös? Se on 10 eli 8. Kylläpähän me ei enää niitä laiteta tuonne Joo. niin, kun ei me nyt täällä kuitenkaan puolille olla, niin Niin, ja onhan tässä kalaa jo tullut, että on, kalahan on ihan tosi hyvin saatu. vaikka kuinka, että niin, ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan. Joo. Alright. Että meinasit taas hauvennykästä vai? Kyllä täällä on, tää on sen verran pirtsakka, että tää on kyllä varmaan oltava hauki. Tää on melkonen kaveri, vetelee niin kauheasti. Ja sekin oli tuolta Satasen puolelta. Joo, 100 gramman painot on tuolla. siinä oli varmaan yli 20 vettä tossa. Joo. Pitäis olla kuha-uistelu parhaimmillaan ja haukee tulee. No vedellään sitten hauki. Niin. Veden lämpötila pitäisi olla vähintäänkin 5 astetta korkeampi. Niin. Ja Vielä vähän viileet. sitten rupeaa tulee sitä ruokakalaa tuohon pintaan ja kuha jäljestä sitä. Niin. Joo. Mutta se on kuitenkin terveen merkki, kun on haukea järvessä. Niin, kyllä. Ja Se on terveen merkki, sitä pitääkin olla. onhan sitä hauska haukea vedellä, kun se tappelee vähän vastaan. Niin. Kun ei vaan särje vehkeet. Sehän siinä haavessa on, kun se tahtoo syödä kaiken. Niin. Se puree nuo kuvat rikki ja rempoo ja repii, niin tää mikään kestää. Tulee tappioita. Joo, siinä tulee tappioita. Se on tuolla perimmäisessä. No niin. Sä oot takaperin sen. Oi hyvänen aika. Kato nyt, se on pyrstöstä kiinni. Se on pöyrystystäkin. No tämä nyt on jo melkoinen tapaus. Väärtepäin tuli sieltä. No niin. Oi hyvänen aika sen. No kyllä säkin melkoinen kalamies, kun pyrstöstä pyydät kaloja. Joo. Eikö se suussa pitäisi olla? Oli se varmaan sitä suussa käyttänyt, mutta sit se oli rempassut se ympärille. Joo, no saa se ottaa takaperinkin, jos haluat. Ollaan me otettu pelkällä siimallakin. On.
Ennen vanhaa oli tapana sanoa, että onks tukka hyvin näkyyks kello. Tällä iällä ei taida enää olla paljon väliä. No se oli semmonen reissu. Kalaa saatiin. Joo, kuhaa lähdettiin hakemaan. 1 kuha saatiin. Niin. Ei se vielä ole kuha-aika ihan parhaimmillaan. Ei se ole, se on vähän kylmää tuo vesi tuossa. Niin. Mutta hauki ottaa kyllä hyvin, että 10 haukea nytkin. Ja, et kyllä sitä tulee ihan ylenpalttisesti. Joo. Mutta aika syvällä kuitenkin, että punttia oli jonkun verran, että 80 grammaa, 100 grammaa ja niihin se otti parhaiten kuitenkin. Ja menee johonkin 6 metriä ehkä. No joo, varmaan 5-6 vähän. Se aina riippuu, että mitä vauhtia vetää, niin se vaikuttaa sitten paljon siihen, missä syvyydessä se menee. Joo. No mutta kuha saatiin kuitenkin. Se oli päivän teema ja vaikka se telku se 1, mutta kuitenkin. Ja papukaija oli kova. Kyllä. Siitä tehdään ihan oma videonsa meille. Joo, siitä väsätään vielä. Joo. No, odotamme vielä parempaa kuha-aikaa sitten. Ja nyt meillä on niinku oikeastaan synttärit. Niin, meillä on synttärit. Niin, meillä on synttärit. Niin, 2 vuotta täytä. Niin, saatiin vaipat pois. Vai mitä? Niin. Joo. Joo, paljon olette kattoneet, kiitos kovasti ja hyviä kommentteja tullut. Joo. Että kiva on ollut täällä näitä tehdä teille ja kyllä me ilmeisesti vähän jatketaankin vielä. Kyllä kai me jatketaan. Ainakin seuraavat 2 vuotta. Niin, kyllä. No niin kauan kuin jaksetaan tehdä. Niin, totta kai. Niin kauan kuin kivaa. Niin, ja työ jaksatte niitä kahtoa. Niin. Hyvä. Kiitos kaikille. Kiitoksia. On ollut kyllä mukava lukea kommentteja. Kyllä, kyllä. Selvä. Mutta seuraava video on sitten. Joo, me lähdetään tästä kotiin päin. Morjens. Morjens.